mitään. Niin, ja sitten mun pitäisi tuossa vielä laittaa, että kyllä olisi kirveelle töitä. Aika pirusti olisi kirveelle töitä. Sinne ylilaudan suuntaan. Sinne olisi kirveellä töitä niin saatavasti. Sinne ylilaudan suuntaan olisi kirveellä töitä. Kyllä se on yhteiskunnan syöpä tai tämmönen yhteiskunnan loi, mikä onkaan tämmönen, että ei niillä, jotka on ylilaudassa, niin ei niillä ole tulevaisuutta. Ja sit jos sieltä tulee niin kuin meidän tulevaisuus, niin aika heikolta näyttää. Ne, jotka on ylilaudassa, niin aika heikolta näyttää tulevaisuus niillä. Tosi heikko. Ei voida jäädä niiden varaan, tai ei tää Suomi pärjää, jos me jäädään niiden varaan. Että sieltä tulee, Suomen tulevaisuus tulee ylilaudasta, niin se on heikko tapaus. Se on niin heikko. Kyllä Suomi kaatuu aika nopeasti ja tämä yhteiskunta kaatuu. Jos niin kuin Suomi kaatuu, jos me yritetään sen pohjautua sieltä tulee, niin on se kyllä semmoinen paikka, että kyllä kirveellä olisi töitä aika lailla kirveellä olisi sinne ylilaudan suuntaan. Olisi niin töitä, että te ette tiedäkään, kuinka olisi kirveellä duunia vähän käydä kirveen kanssa sinne ylilaudan suuntaan. Mutta ei siitä sen enempää. Miettikää itse rauhassa. On se semmoinen paikka, että ei mitään rajaa. Puhuu. Jatkuvasti ne puhuu niin paskaa kuin olla ja osaa. Ihan täyttää paskaa. Niin paskaa kuin olla ja osaa on siellä. Siellä on sitä paskaa. Älkää menkö lukee sitä. Älkää ihmiset lukeko sitä. Yrittäkää saada se, että se vaan kaatuu. Ja sen serverit menis niin nurin, että se kaatuisi koko paikka. Kyllä se pitää saada kaatuun. Aika nopeasti pitää saada. On se vaan semmoinen paikka, että sen takia mä en ite käy siellä. Jos mä siellä käysin, jos mä menisin, niin mä menisin kirveen kanssa. Kyllä se semmoinen paikka on, mutta ei siitä sen enempää.